Hello taas! Elikkä tää video on mun raskauden ajan toinen kolmannes, joo. Ja itse asiassa tää on toinen kerta, kun mä kuvaan tän. Elikkä mä kuvasin tän jo aikoja sitten. Ja sitten kun mä olin koonnut kaikki videot yhteen, mitä mä halusin laittaa tähän, ja rupesin katsomaan tätä videoa silleen overall, että miltä näyttää, niin huomasin, että videosta puuttuu kokonaan äänet. Eli mulla oli kyllä mikki käytössä, mutta mä sain vasta nyt tietää, että siinä on paristot ja sitten ne paristot oli tyhjät. Niin mä en tiedä, miten mä oon voinut käyttää vuosia samaa mikkiä ja sitten mä vasta nyt tajun, että siinä on paristot, mutta ihan hyvä silleen, että on kestänyt niin kauan, että ei ole tarvinnut vaihtaa niitä, mutta tuolloin nyt se päivä koitti, meillä on noin se paristot tyhjeni ja ääni on kokonaan poissa, että se videomateriaali on ihan käyttökelvotonta, koska mä siinä pölpätään tälleen samanlainen ja pölpätään. No joo, ihan samaa. Tälleen ihan sama laitte, niin siinä ei ole mitään ääntä niin, että saisi siitä yhtään mitään. Mutta joo, katsotaan onnistuuko nyt tokalla kerralla vai pitääkö mun tehdä vielä kolmaskin kerta, toivottavasti ei. Elikkä täällä toisen kolmanneksen videolla kerron ruuasta, ultrasta, neuvolasta, vaatteista, sitten totta kai vähän, että millainen oli meidän gender reveal ja meidän sokeriton marraskuu, koska me tehdään joka vuosi tämmöinen sokeriton marraskuu, missä me ei siis syödä ollenkaan mun poikaystävän kanssa mitään makeeta, totta kai hedelmiä, hedelmäsokeri on niin kuin, mitä voidaan syödä. Ja ollaan sovittu kanssa, että jos ollaan kipeitä, niin hunajaa voidaan. Kuulostaa aika vähän radikaaliselta, mutta tämä on meidän semmoinen sokeriton marraskuu ja ollaan aina tehty. Ja tänä vuonna oli se meidän 10. marraskuu, tai siis 10. vuosi, kun ollaan tehty sokeritonta marraskuuta. Niin kerron sitten siitäkin vähän, että millaiset fiilikset on ja siitäkin on mulla video. Ja pikimmittä puheitta mä kerron teille, minkälainen on ollut mun ruokailututtumus sitten toisella kolmanneksella. Elikkä sen verran, että silloin ekalla kolmanneksella mä en enää tykännyt kananmunista, en avokadosta, kanasta. Mitä siinä vielä oli? Apua. No jotain siinä mun mielestä oli vielä, mistä mä en tykännyt ja enää ei kelvannut mulle. Nyt ne on kaikki palautunut ja syön kaikkea ihan normaalisti taas. Vaikka se kana oli silleen, että mun piti itse vähän totutella siihen uusiksi. Että mä olin silleen, että mun tekee mieli ihan sikana kanaa, mutta mä en tykkää siitä. Että sekin oli vähän semmoinen, että joka kerta kun oltiin tekemässä ruokaa, niin mä olin silleen, että no jos tänään kokeillaan tehdä kanaa. Että varmuuden vuoksi. Mä en tiedä tykkääkö mä siitä, en voi luvata, mutta kokeillaan, koska mä oikeasti haluan kanaa. Ja sitten se meni sille, että ensimmäisellä kerralla en tykännyt, että sehän meni vähän siinä, että kun tehtiin kanapastaa, niin mä sitten maistoin sitä kanaa ja sitten mä olisin, että tässä on se kanan jälkimaku tai semmoinen kananmaku, mikä nyt kanassa on, mutta mä en vaan kestänyt sitä. Ja sitten mulla jäi kaikki kana syömättä ja sitten joku viikko taas sen jälkeen mä olin silleen, että nyt tekee mieli taas kanaa, että voidaanko kokeilla, totta kai, koska kana on ollut niin iso proteiini meidän arkiruuassa, niin pakkohan se on takas saada, ja jos mun vielä tekee mielikanaa ja mä en tykkää siitä, niin jotenkin sen vaan haluaa saada takaisin siihen omaan ruokavalioon. Jos on joku ruoka, mitä on tottunut syömään ja sitten yhtäkkiä ei syö, niin joo, yritin sitten itse vähän niin kuin väkisin palautella sitä. Ja totta kai silleen, että kuuntelin omaan kehoa, että jos mä en tykännyt, niin en syönyt sitä sitten väkisin. Mutta mä aina pikkuhiljaa totuttelin, että okei, nyt se kana voisi taas tulla. Ja sitten pikkuhiljaa mä taas söin niitä kananpaloja ja okei, tää maistuu hyvältä. Ja itse asiassa kana, mistä mä niinku tykkäsin ensimmäistä kertaa pitkästä aikaa, oli chicken wingsit. Että ne oli auttanut mua siinä silleen, että okei, nämä on hyviä, nämä menee. Sitten taas seuraavalla kerralla, kun halusin taas kanaa, niin sitten me taas ostettiin chicken wingsia. Ja sitten mä olin silleen, että okei, nyt tää tuntuu jo aika hyvältä. Että nyt voidaan mennä pikkuhiljaa normikanaan ja mitä ikinä ruokia ollaankaan tehty. Ja ihan hengästyy puhumisesta nyt.
joo, kana on palautunut, kaikki ruoat on palautunut, mikä nyt on tullut uutena, niin vähän sellaisia uusia maitotuotteita, että totta kai mä juustoja ja rahkoja ja tällaisia muutenkin syön, mutta esimerkiksi maitoa en juonut, että ruoan kanssa aina vettä, ja jos käytettiin johonkin maitoa, niin se oli aina kauramaitoa tai mantelimaitoa, kasviperäistä maitoa kuitenkin, tai kasvijuomaa, kun pitää sanoa. Niin maito on nyt tullut silleen, että sitä menee suht päivittäin. Jotenkin mun keho varmaan tarvitsee sitä kalsiumia ja sitä on alkanut mennä jogurtteja tosi paljon, maitojogurtteja ja just puuron päälle tosi paljon rahkaa ja rahajuustoa. Että kyllä mä oon sen huomannut, että ton maidon tarve on lisääntynyt, maitotuotteiden tarve. Ja sitä sanottiin neuvolassa jo alkuun, olisiko ollut ekalla. Mä en nyt muista. Mutta silloin kun oli eka neuvola, niin kysyttiin kanssa, että juonko maitotuotteita. Että jos ei, niin sitten kannattaa just lisätä. Jos käyttää juustoja, niin kannattaa lisätä juustojen syömistä ja että saa sitä kalsiumia sitten näistä ruuista. Ja toisen kolmanneksen puolessa välissä suunnilleen. Niin kyllä mä huomasin, että mun ruokahalu on alkanut kasvamaan. Että nyt täytyy vähän syödä isompia annoksia. Ja sitten toisen kolmanneksen lopulla mä huomasin jo, että okei, että nyt kun mä oon kasvattanut annoskokoja, niin nyt mä huomasinkin, että okei, että mun nälkä ei pidä 2 tuntia enempää, että mun on pakko syödä useamminkin. Että jotenkin se, että nälkä rupesi olemaan vielä enemmän tiuhaa tahtiin, niin se tuli uutena ja sitten kun menee viimeisen kolmannekseen eteenpäin, niin sittenhän on nälkä koko ajan tyyliin. Mutta ei siitä sen enempää. Joo, eli nälkä on kasvanut, annoskoot on kasvanut. Ei mitenkään hurjasti, siis silleen, että jotenkin ahmis ihan liikaa ruokaa verrattuna omaan kehoon. Että kyllä yritän pitää terveellisenä kehon ja kuunnella kehoa ja syödä kun on nälkä ja syödä terveellisesti ja herkuttelen myös. Ja herkutellaan yhdessä palkassa ja sellaista. En muista, että onko mulla tullut mitään uusia ruokia sen enempää kuin noita maitotuotteita, mutta periaatteessa vaan se, että kaikki on normalisoitunut, että kaikki ruoka menee nyt taas uusiksi. Ja sen verran sanon vielä, että mulla on aina laukussa joku välipalapatukka, mutta nyt mulla on laukussa toisella kolmanneksella tullut, että nyt siellä on suklaapatukkaa, nyt siellä on karkkeja, siellä voi olla, mitäköhän siellä on välipalapatukkaa. Sitten mulla löytyy tikkareita sieltä, mulla löytyy niin kokonainen varasto sieltä. Että en jää hätään, jos tulee jossain paikan päällä. Tai jos on jossain, niin tulee joku nälkä, niin sit saa äkkiä vedettyä jotain, että on well prepared. Ja nyt sitten ultrasta vähän, eli toisen kolmanneksen alussa heti käydään sitten ensimmäisessä ultrassa. Ja se on tosi jännittävää, koska sä saat ensimmäistä kertaa nähdä sen vauvan, että mitä sulla siellä vatsassa nyt sitten onkaan. Ja se on tosi ihana kokemus siitäkin, että kun naisena sä oot se, joka tuntee sen vauvan. Ja totta kai, jos sun poikaystävä on siinä matkassa mukana, niin sittenhän se on niinku yhtä jännittävää hänellekin. Mutta koska hän ei kanna sitä lasta, niin eihän se tunne sitä yhtä lailla ja varsinkaan tokana kolmanneksena ei hirveästi tunne, ainakaan siinä alkuvaiheessa. Et se on ihanaa, että kun se oma puolisokin saa sitten nähdä ensimmäistä kertaa, että mitä siellä vatsassa sitten on ja saa sen tavallaan ensimmäisen yhteyden, jos se ei ole vielä tullut, mä en tiedä. Niin se on ihanaa, että sitten molemmat osapuolet näkee sen. Jotenkin niin hellyttävä kokemus se ultra. Ja sitten se jotenkin konkretisoituu se ajatus siitä, että wow, siellä se on ja se oli jotenkin niin ihanaa. Ja ekan ultran jälkeen, kun kaikki oli hyvin ja sitten tuli semmoinen fiilis, että nyt ollaan ylpeitä vanhempia. Nyt on mennyt kaikki hyvin, niin haluttiin palkita itsemme, niin mentiin suoraan hakemaan leipoosta jotkut hyvät leikokset ja sitten nautittiin niitä. Ja sehän on totta kai kiva, kun ne printtaa siellä ultrassa ne ultraäänikuvat, niin saa sitten sellaiset muistot mukaan. Ja sitten ekasta ultrasta muutaman päivän päästä meillä olikin sitten meidän kaverin järkkäämät kesäjuhlat. Ja mä mietin heti silloin, että okei, mitä mä puen päälle? Mun pitää laittaa jotkut löysät vaatteet, ettei kukaan vaan näe, että mä oon raskaana, koska mä en ollut kertonut silloin vielä kaikille. Ja ne oli semmoiset pienimuotoiset kesäjuhlat, että siellä ei ollut koko meidän kaveriporukkaan. Siinä oli vielä se juttu, että
mä olisin halunnut kertoa kaikille kavereille yhteisesti. Plus se, että oli vielä niin aikaista kertoa, että me ei oltu keretty vielä kertoa edes meidän perheille. Niin tämä oli ehkä se järjestys, että totta kai perheet ja sukulaiset ennen ja sitten kaverit. Ainakin meillä, että en tiedä miten muilla on, mutta tämä oli se meidän järjestys ainakin. Niin sitten piti vähän sumplia, että mitä laittaa päälle ja totta kai turvotus näkyy. Että sitten yritin sitä peitellä, niin laitoin jotkut löysät vaatteet ja pelotti koko sen ajan, että apua, että nyt jos joku tajuaa tai eihän kukaan mitään sanoisi, mutta ei kukaan tajunnut. Ja se on taas vähän silleen, että omassa päässä, kun on niin alkuvaiheessa, että ei sitä niin silleen huomaa. Ja voihan niin kuin muutenkin olla vatsaturvonnut, että ei sen mitenkään maailman kaada. Sitten me syötiin, pidettiin hauskaa ja loppujen lopuksi me oltiin ekoja, jotka lähti. Mä en muista milloin me lähdettiin, joskus 9 aikaa, mikä on meille tosi aikaista lähteä. Ja sitten me oltiin siellä, okei, nyt iskiä väsymys, että anteeksi. niin, että me ruvetaan tekemään lähtöä. Ja sitten me jo siinä vähän mietittiin, että alkaakohan muut miettiä, että miksiköhän me lähdetään, koska me ei yleensä olla ekoja, jotka lähtee. Et meillä ei sinänsä ollut niin mitään sen kummempaa syytä, että koska seuraavana päivänä pitää ehtiä johonkin tai meillä on ties mitä seuraavaksi. En tiedä, meillä ei ollut siis mitään syytä, mutta kunhan niin väsytti niin paljon, että piti alkaa tekemään lähtöä. Niin siinäkin tuli jo vähän sille apua, että rupesiko niin ihmiset epäilemään, että don't be suspicious. Mutta sekin oli niin siinä taas omassa päässä. Mutta hyvin ne meni. Seuraavaksi mä kerron tokasta neuvolakäynnistä. Eli toisella kolmanneksella on sitten jo toinen neuvolakäynti. Että se eka sitten jäi sinne ensimmäiselle kolmannekselle, mutta sitä mä unohdin mainita siinä ekassa videossa. Niin nyt tokalla kolmanneksella, kun on se toinen kerta, kun on neulassa, niin siellä kuunnellaan jo sydämen ääniä. Ja niillä on semmoinen kone, mikä näyttää sellaiselta vanhalta radiolta. Ja sitten siinä on vähän niin kuin semmoinen mikin tapainen, että se näyttää joltain karaoke-laitteelta, tosi vanhanaikainen, mutta sellaisella ne kuuntelee sitten niitä sydämen ääniä. Ja sitten kun me kuunneltiin niitä sydämen ääniä, niin mullahan siis niin kuin kyynelkanavat aukesi heti. Mua alkoi itkettää niin paljon, että mä vaan itkin siellä ja vedet vaan valu silmintä. Ja sitten se kätilökin oli, voi että, niin ihanaa. Ja se oli jotenkin niin hellyyttävä hetki kuulla niitä sydämen ääniä, niin se oli kiva. Ja mä en muista mitä muuta siellä oli. Aina siellä on kaikki papereiden täyttelyä ja käydään läpi testituloksia, mitä on nyt verikokeita ja muita kokeita tullut tehtyä, niin tällaisia. Toi sydänäänikuuntelu oli ainakin se, mikä jäi nyt mieleen siitä. Nyt seuraavaksi vähän vaatteista. Eli mikä mua on vaivannut koko raskauden alkuaikana on ollut se, että mitä vaatteita pitäisi ostaa, mitä kokoa, pitääkö kaikki hankkia äitiysvaatteina vai normivaatteina, mutta vaan isompana kokona. Et kun missään ei ollut suoranaista sellaista ohjeistusta, että mitä pitäisi tehdä, niin mä yritin googlettaakin ihan sikana. Ja sitten kun kaikilta tulee vähän eri ohjeistusta, niin mä olin ihan niin kuin pulassa tämän asian kanssa, että enhän mä voi mun normivaatteita enää kohta pidemmän päälle käyttää, että täytyy alkaa miettiä jo jotain. Sittenhän mä teinkin silleen, että niin kuin ekassa ensimmäisen kolmannessa videossa mä kerronkin, että mä hankin ne äitiysleggingsit, niin ne on ollut hyvässä käytössä. Että ainakin äitiysleggingsit mä hankkisin, koska niissä on se yläosa semmoinen, että sä saat laitettua vatsan päälle, jos sua turvottaa. Ja niistä ei näy, että ne on mitenkään erilaiset leggingsit kuin yleensä, niin ne on mukavat ja kannattaa ne hankkia ainakin. Ja mulla on H&M, siellä on kaikennäköisiä erilaisia, että kannattaa vaan mennä kokeilemaan, mitkä tuntuu hyvältä. Sitten muut vaatteet mä oonkin hankkinut muutaman koon isommat. Ja sitten mä oon miettinyt myös sitä, koska se vatsa on isommillaan ja että mulla on se talviajankohta osuu siihen, niin pitää miettiä, että okei, että mä tarviin sitten paksumpia vaatteita, neuleita, takkeja, mitä liian tällaisia. Esimerkiksi tän neuleen mä hankin pari kokoa isompana ehkä, mitä yleensä. Housuja, lökäreitä, sellaisia, millä pystyy olla kotona, niin hankin 3 kokoa isommat ehkä. Joo, olisiko ollut 3 kokoa. Ja nämä on siis kaikki ihan normivaatteita, että ei mitään äitiysvaatteita. Alusvaatteita 1 koon isompia mun mielestä. Ja paitoja 1 tai 2 koon isompia. Rintsikoita. Voisinkohan mä vaan katsonut, että ympärysmitta olisi 1 koon isomman. Et kannattaa itse vähän mittailla, että tarvitsee kuppikoko isomman tai sitä ympärysmittaa. Et ihan riippuu ihmisestä varmaan.
urheilurintsikoita. En ole hankkinut uusia, koska mulla on tää urheilu tähän jäänyt, että en ole mitään oikein liikunnallista nyt en tehnyt toisen kolmanneksen aikana. Et ehkä just pilatestakin sen 2 kertaa lihoskuntoa ja jotain tämmöisiä, että pari kertaa vaan. Ja siihen se sitten on tössännyt koko homma. Että ei kannata ottaa siitä mitenkään huonoa omatuntoa, että on liikunta jäänyt vähille raskauden aikana. Että jos se jää, niin sitten se jää, ei kukaan tuomitse. Ja kannattaa tehdä niin paljon kuin pystyy. Ja mulla edelleen siis on toi kävely, että nyt mä oon käynyt toisen kolmanneksen aikana ehkä 5-6 kertaa kävelyllä. Että oon yrittänyt pitää sen silleen, että melkein päivittäin. Että kunhan käy kävelyllä, niin se on hyväksi keholle. Ja sitten totta kai, kun se pisin raskausaika tai se loppuraskaus ja isoin vatsa-aika, niin osuu sitten talven kohdalle, niin siitä mun piti hankkia uusi talvitakkikin. Ostin sen onneksi alennuksesta, kun oli Black Friday-alennukset, niin lähti halvalla. Ja senkin mä ostin 3 kokoa isomman. Niin sit on varmasti silleen hyvin tilaa eikä purista mistään. Niin. Ja sekin oli normitakki, semmoinen pidempi, ettei ollut siis mikään äitiystakki. Ja musta tuntuu, että se on niin mukava, että mä voisin käyttää sitä normaalistikin. Se on ihan kuin untuva peittoni, minkä laittaa vaan päällä, mutta se on niin iso ja mukava. Niin sellaista suosittelen, että kunhan on itsellään mukava, että en käyttäisi hirveästi rahaa näihin vaatteisiin, mitä tulee ostettua raskauden aikana, koska se raskaus on kuitenkin vaan sen about 9 kuukautta ja sitten sen jälkeen sä voit taas jatkaa käyttää normivaatteita. Sitten toisen kolmanneksen puolessa välissä me päätettiin, että nyt on hyvä aika kertoa kavereille, koska meillä oli muutenkin varattuna tämmöinen ravintola ja nähtiin sitten melkein kaikkia meidän kavereita, niin sitten me ajateltiin, että okei, tämä on hyvä hetki, koska kaikki on tullut paikalle, että ei ole mitään sellaista tilaisuutta, että me oltaisiin kutsuttu ne, että eihän meillä olisi ollut mitään syytä tai että mitä oltaisiin keksitty, että mennään muuten vaan syömään. Vaikka sekin olisi ehkä toiminut, mutta siinä on aina se riskinsä, että ei välttis kaikki tule paikalle aina. Niin toi oli hyvä tilaisuus, kun tuli sitten suurin osa. Me mentiin syömään, me oltiin viimeisiä. Ollaan myöhässä ravintolasta, mutta tällaista se on. Mä ajattelin just, että me oltaisiin ajoissa, mutta aina se on silleen, kun ajattelee, niin myöhässä. Me ei yleensä olla viimeisiä. Yleensä meidät tunnetaan siitä, että me ollaan ekoina paikalla tai ainakin ajoissa. Mutta tällä kertaa me myöhästyttiin ja sitten tuli myös semmoinen, että apua, että kattoo kaikki meitä. Ja, että ei mulla onneksi niin paljon nähnyt, että mä olisin raskaana, että mulla sen verran löysä neule oli, että ei olisi nähnyt. Niin. Sitten me tehtiin silleen, että odotettiin, kun alkuruuat tulee. Kaikki söi alkuruuat normisti. Me oltiin muun poikaystävän kanssa, ihan katsottiin toisiamme ja kertaas me nyt, milloin me kertaa, ei vielä, okei, odotetaan kun ruuat tulee. Ja vähän siellä supisti sille hiljaa, vähän katsottiin silleen toisiamme, että toiset oli tässä vieressä, niin yritettiin olla sille tosi salakavallia, ettei niin kukaan olisi, että hei, mitäs siellä supistaan. Niin niistä me päätettiin, että silloin kun tulee pääruuat, niin sitten siinä vaiheessa pyydetään tarjoillekin siihen ja että hän, niin kuin sanottiin kaikille, että ottaa kuvaa meistä, mutta oikeasti me pyydettiin, että se ottaisi video meistä ja sitten me saatiin se koko reaktio videolle, mikä oli tosi hieno juttu ja aina välillä mä katson sitä ja sitten nyt jälkeenpäin, niin sitten se on jotenkin ihanaa vieläkin katsoa, että mitkä kaikkien reaktiot oli ja miten se tilanne sui, että se oli hauska, kun saatiin loppujen lopuksi kerrottua. Ja kaikki oli shokissa, mutta silleen, että mitä oikeesti? Että kaikennäköisiä erilaisia reaktioita tuli. Että ketä oli heti silleen, että mitä oikeesti, wow, mahtavaa. Ja sitten tuli, että eikä. Ja sitten mitä täällä tapahtuu? Ja jotkut oli ihan silleen jähmettyneitä. Että niitä reaktioita oli tosi paljon erilaisia. Totta kai, mutta loppujen lopuksi tosi hauska tilanne kaikille. Eli sitten raskausviikolla 20 me mentiin toista kertaa ultraäänitutkimuksiin, missä sitten oltiin jo niin fiiliksissä, kun tiedettiin jo, että mitä tuleman pitää ja saadaan nähdä uudestaan meidän pauveli, että miltä näyttää ja onko kaikki hyvin. Ja tämä toka ultra on sitten se, missä saa tietää, ainakin julkisella puolella, että saa tietää sen sukupuolen. Ja mehän totta kai haluttiin tietää sukupuoli, mutta silleen, että me ei silloin paikan päällä saada tietää sitä, vaan että pyydettiin kätilöä kirjoittamaan se sitten lapulle meille.
Ja se vielä nitos sen lapun kiinni, ettei näe mistään läpi. Ja että se on hyvin suljettu. Ja jos joku ihmettelee, että kun sä oot siellä ultraäänessä ja näet sen screenin siellä, että et sä muka siellä näe sitä sukupuolta, niin ei näe. Et mekin yritettiin, että käytiin päätä, vatsaa ja mentiin aina sinne alaspäin. Niin mekin mietittiin, että apua, että nyt ei katsota sitä screeniä, että ehkä sieltä näkyy, että kumpi se on. Ei varmaan olisi näkynyt. Paitsi kyllä mä olin vähän silleen, että okei, nyt mä en katso. Eli mä en osaa 100% sanoa, mutta mun mielestä siellä ei näy. Ja jos sä vielä sanot siellä kätilöllä, että sä et halua tietää sitä, että laittakaa lapulle, niin ne ei puhu siitä sukupuolesta yhtään mitään. Ja mun mielestä ne ei näytäkään sitä, että ihan turvallisesti olette siellä ilman, että saisitte tietää, jos ette halua tietää sitä ennen gender revealia. Että ei hätää siitä. Ja silloin sen jälkeen, kun me tultiin sieltä sairaalasta, niin mun rupesi heti kyyneleet valuu. Mä en tiedä, onko se tunteiden purkaus, kun sä näet sen vauvan taas ja oot ihan sillä, että kaikki meni hyvin ja oli ihanaa nähdä. Ja että jotenkin se vaan iskee se tunteiden purkaus. En mä tiedä, onko tämä kaikilla, mulla ainakin oli, että ei mulla tullut siellä ultrassa, eikä tullut ekalla kerrallakaan siellä mitään kyyneliä. Ainakaan mun muistaakseni. Mutta aina kun mä pääsen pois sieltä, niin sit se jotenkin realisoituuko se sitten. Vai onko se vaan silleen, että sä et siellä halua olla ja oot vaan siellä, joo, kiva. Eli nyt mä voisin kertoa meidän gender revealista, mikä me siis toteutettiin ehkä pari viikkoa sen jälkeen, kun me oltiin saatu tietää ultrassa tai saatiin se sukupuolilappu. Niin me toteutettiin se pari viikkoa myöhemmin, koska mun poikaystävällä oli pari työmatkaa siinä ja sitten haluttiin tehdä ne sen jälkeen, että saadaan sitten yhdessä fiilistellä, että jos silleen kauhealla kiireellä, että tehdään toi gender reveal ja sitten toinen joutuu lähteä ja tavallaan yksin fiilistelemään tai en mä saa sanoa, mutta me ei haluttu tehdä sitä silleen, että haluttiin, että matkat on pois alta ja sitten voidaan nauttia tuosta hetkestä yhdessä. Ja me oli siis tosi pienimuotoinen gender reveal, eli me oltiin ihan kahdestaan, me ei kutsuttu ketään. Mä olisin halunnut aluksi silleen, että kun ne savukonvetit, tai mitkä ne on, mitkä sä tavallaan pyörität, ja sitten sieltä lentää se sininen tai pinkki väri. Mutta niitä ei siis saanut mistään kivijalkakaupasta, mistään näistä juhlakaupoista, että niitä piti tilata. Ja meillähän oli se ongelma, että me ei haluttu kertoa kenellekään meidän vauvan sukupuolta ennen kuin me tiedetään. Niin sitten me ei pystytty kysyä keneltäkään, että hei, tässä on tämä lappu, voitteko te esimerkiksi tilaa meille netistä väritykin, tai miksi se savutykki, mä en tiedä, miksi sitä kutsutaan nyt, en muista. Niin sitten me unohdettiin koko ajan se idea, ja sitten me oltiin silleen, että okei, me tehdään sitten ilmapallo, gender reveal, ja totta kai me löydettiin vaan niitä, olisiko ollut mustia. Mä en muista, oliko mitään muuta väriä, mutta ainakin mustia vaihtoehtoja oli, niin sitten otettiin musta. Ilmapallojen ostaminen menee sitten silleen, että me mentiin, olisiko ollut juhlamaailmaan, mentiin sinne, valittiin se yksi gender reveal-pallo, mikä oli sitten sininen ja toinen oli pinkki, ja sitten me mentiin molempien niiden kanssa kassalle ja annettiin ne sinne myyjälle ja kerrottiin, että meillä on gender reveal tulossa ja meillä on täällä lapulla tämä nimi, ja ne jo ties jo mitä tehdä. Ne oli vaan se, että joo, että me täytetään tämä teille ja menkää te odottamaan ulkopuolelle, niin me tuodaan tää teille. Ja sitten me oltiin ihan silleen, että okei, kiva, että ei tarvinnut kauheasti selitellä, että kun ne on niin paljon jo tehnyt noita, niin ne oli jo hyvin tietoisia, että miten tuossa edetään. Niin. Ja sitten mä nyt itselleni ainakin muistoksi varmuudeksi oli silleen, että hei, et saaks mä sitten tehdä sen nimilapun, ei nimilapun, mutta sen, että missä lukee, että kumpi se sukupuoli on. Ihan vaan silleen itselleni muistoksi, niin mä en tiedä, että jos sä haluat pitää, niin kannattaa kysyä. Että mä en tiedä, että heittääkö ne sitten muuten sen roskiin. Ja sitä sen maksaminen menee silleen, että koska tuotehan on sinänsä sama, että se väri vaan on eri siellä ilmapallon sisällä, niin sitten se myyjä laittaa sen yhden niistä tuotteista randomisti. Sitten kassasta lyö läpi ja sitten sä maksat sen ja sitten sä maksat sen täytön, jos maksaa täyttö, niin sitten sä menet odottamaan ulkopuolelle tai mihin ne pyytääkään sua, niin ja sitten sä saat sen ison ilmapallon sitten käsiisi myöhemmin. Ja sitten sen jälkeen me tultiin kotiin ja vähän aikaa oltiin ja sitten tehtiin setup ja boksautettiin se ilmapallo. Ja kyllähän siinä taas sitten tunteiden purkausta oli havaittavissa, että vaikka mä tunsin jo aikaisemmin, paljon aikaisemmin jo, että kumpi se sukupuoli tulee olemaan, koska mä en tiedä tunteekseni jotenkin. Ainakin mulla oli joku paisto jotenkin kehossa, niin mä vaan tiesin, että se on tämä kyseinen sukupuoli. Ja sitten se osoittautui oikeaksi, niin mulle tuli hyvä fiilis siitä, että mä olin vähän silleen, että mä tiesin.
kumpi se on. Sitten meillä olikin vielä toisen kolmanneksen aikana toi sokeriton marraskuu. Toi oli meidän 10. kerta, kun me tehdään se. Vähän niin kuin 10. juhlavuosi. Mutta joo, me ollaan tehty meidän poikaystävän kanssa jo 10 vuotta peräkkäin sokeritonta marraskuuta. Eli niin kuin aikaisemmin just mainitsin, että me ei syödä silloin minkäännäköistä sokeria. Että vaan hedelmäsokeria tarvittaessa, jos halutaan, niin voidaan käyttää hunajaa, mutta sitäkin tosi harvoin. Ja ruuista, koska kaikissa kaupan tuotteissa ja ruuissa yleensäkin on jonkun verran sokeria, niin yritetään katsoa, että olisi alle 5 grammaa. Että me tykätään tehdä tätä sokeritonta, niin tämä on vähän tämmöinen meidän juttu. Niin joo, mä laitan siitäkin yhden videon, että minkälainen oli tämä meidän ensimmäinen päivä marraskuuta. Vitsi, tänään me saadaan syödä makeeta. Tänään on 1. joulukuuta ja me tehtiin tää meidän sokeriton. Vitsi, mä en tiedä mihin kattoo tonne. Niin tehtiin tää meidän sokeriton marraskuu, mikä me ollaan nyt tehty 10 vuotta peräkkäin. Eli nyt tänä vuonna tulee 10 vuotta täyteen. Niin tänä vuonna mä oon niinku ajatellut makeeta joka päivä. Varmaan se, että kun on raskaana, niin varmaan on vaikuttanut, mutta siis mä oon niin iloinen, että tänään pääsee syömään makeata. Mä en ole varmaan koskaan ollut näin iloinen. Siis musta tuntuu, että tänään olisi joulu tai jotain. Siis mä oon vaan niin iloinen, niin nyt mennään hakemaan pullakahvit. Joo. Tällainen oli sitten mun toinen kolmannes. Toivottavasti saitte tästä jotain. Nämä oli ainakin mun tämmöiset tärkeimmät havainnot, mitä oli tullut ja mitä mä nyt muistin, että on. Ja tosiaan huomioon ottaen, että mä kuvasin tämän nyt jo toista kertaa, niin mä todellakin toivon, että tästä tuli kaikki. Varmaan totta kai jotain jäi tai jotain tuli lisää, että eihän se koskaan ole 100% sama. Mutta toivottavasti tykkäsit ja laita ehdottomasti tää kanava tilaukseen ja nähkäämme sitten ensi videolla. Eli see you later, moi!